Tässä meillä on edullinen Ecovite-mallimme, jota on saatavilla 3 eri pituudessa. Sitä on saatavilla 60, 120 ja 150 cm pituisena. Erittäin nopea ja kätevä asentaa. Siinä on pikaliittimet, jotka voi asentaa mihin tahansa kohtaan koko valaisimen pituudelta. Ja se on todella kätevä. Lisäksi mukana tulee kiinnikkeet, joiden avulla sen voi asentaa vaijereihin, jos joku haluaa niin tehdä. Silloin sen ripustaminen on todella helppoa. Voi myös nopeasti ja helposti vaihtaa sen värilämpötilaa 3000 kelviniin, 4000 tai 6500. Toisaalta sen tehoa voi säätää 2 eri tasolle. Riittää, että avaa ruuvin ja sitten asetusta voi vaihtaa. Tässä mallissa voi valita 24 wattia tai 36 wattia. Eri malleissa on eri tehot. On myös todella helppoa liittää johdot ja asentaa lamppu, ja sen jälkeen voi vetää johdon toiselle puolelle. Pakkauksessa on mukana myös ruuvit, joiden avulla laitteen saa nopeasti ja helposti kiinnitettyä. Tämä on erittäin kustannustehokas ja hyvä tuote asennettavaksi autotalliin tai vastaaviin paikkoihin.